Hyvää huomenta, Hanna, ja tervetuloa. Sinun aiheesi on kiertotalouden liiketoimintamallit ja olet innovaatiojohtamisen professori Itä-Suomen yliopistossa. Ole hyvä ja aloita. Kiitos oikein paljon ja kiitos tästä tilaisuudesta tulla kertomaan meidän tutkimushankkeesta, joka on nyt meneillään kansallinen KICAT 2025. Ja seuraavalla slaidilla kuvataankin tarkemmin tässä tätä meidän hankeideaa. Eli kysymyksessä on Suomen Akatemian ja strategisen tutkimusneuvoston rahoittama tutkimushanke, 5-vuotinen hanke 2023 loppuun, aloitettiin 2019, eli toista vuotta ollaan nyt tässä tekemässä asioita. Ja ideana on tutkia sitä, että miten saadaan kestävää kiertotaloutta vauhditettua niin, että päästään puheista tekoihin ja nimenomaan siitä innovaatiopuheesta kohti sitten käytännön liiketoimintaratkaisuja. Ja me ollaan tunnistettu, että näissä kiertotalousratkaisuissa on varsin oleellista ymmärtää se, että miten kiertotalous toteutuu monen eri toimijan yhteistyönä ja tavallaan myöskin ei pelkästään yhteistyönä, vaan ollaan myös tässä tutkimuksen kuluessa havaittu, että aika usein käy niin, että kun yritykset alkaa tehdä kiertotalousratkaisuja tai ihan samalla lailla julkiset organisaatiot tai sitten kolmannen sektorin organisaatiot, niin huomataankin, että tämä ei olekaan ihan just suoraan meidän toimintaan liittyvä asia, vaan tähän tarvittaisiin uutta osaamista tai kokonaan uudenlainen liiketoimintamalli. Ja siinä mielessä niin on todettu, että kiertotalousratkaisuja sen lisäksi, että niitä tehdään siellä niin kuin yksilöiden, ihan meidän jokaisen ihmisen arjen tasolla ja myös yrityksissä ja organisaatioissa, niin sen lisäksi täytyy pystyä katsomaan kokonaista ekosysteemikehitystä ja ehkä se on niin kuin viesti sitten myöskin julkisen sektorin rahoitukseen ja yleensäkin rahoitusmalleihin, että täytyy pystyä löytämään rahoitusmalleja, joilla tuetaan sitä, että yritykset yhteistyössä muiden yritysten kanssa tai yritykset yhteistyössä julkisen sektorin kanssa tekee kiertotalousratkaisuja. Me ollaan 2 vuotta tehty tätä hanketta. Meillä on tässä 7 yliopistoa Suomesta ja hurja määrä noita sidosryhmiä ja kumppaneita yhteiskunnan eri osa-alueilta. Ja on ollut tosi kiinnostavaa huomata, että tämän 2 vuoden aikana niin liikehdintä on toteutunut tuonne liiketoiminnan ekosysteemeihin ja todella paljon näkyy sitä, että on enenevässä määrin näitä niin kuin ihan käytännön ratkaisuja, palvelumalleja ja muita liiketoimintamalleja, jotka lyhyesti käyn tuossa läpi. Ja sitten toisaalta myöskin ehkä tämmöinen yhteiskunnallinen puheenparsi ja kulttuuri on siirtymässä koko aika vahvemmin kiertotalouden suuntaan. Ja me silloin hankkeen alussa jo päätettiin tutkia teemoja, jotka katalysoi eli vauhdittaa tätä siirtymää. Ja siinä suhteessa niin sitten tutkimus kohdistuu yhtäältä kiertotalouden kieleen, esimerkiksi tapoihin, joilla me kuvataan uudenlaisia liiketoimintaratkaisuja ja muita ratkaisuja yhteiskunnassa. Meillä on mukana myös taiteilija ja taiteilijaverkosto maailmalla ja mietitään sitä, että miten saadaan tällaista kulttuurista ajattelutavan muutosta aikaiseksi taiteen keinoin. Ja sitten toki tutkitaan teknologioita, liiketoimintamalleja, lainsäädäntöä, erilaisia politiikkoja, joiden avulla yhteiskunnassa vauhditetaan muutosta kohti kiertotaloutta. Seuraava dia. Tässä lyhyesti määriteltynä se, että mitä kestävä kiertotalous on. Tutkijoina emme koskaan lähde tekemään mitään ennen kuin on määritelty, että mistä puhutaan. Ja se, miten me ollaan tässä hankkeessa kiteytetty, mitä kestävä kiertotalous on, niin totta kai luonnonvarojen käytön vähentäminen on keskiössä.
Tähän liittyy myös materiaali-, energia- ja ravinnekiertojen sulkeminen sekä sitten se, että tuotteiden ja materiaalien ja resurssien arvo säilyy taloudessa mahdollisimman pitkään. Ja niin kuin sanoinkin, niin tämä edistäminen kaiken kaikkiaan, että jos me ajatellaan, että me halutaan yhteiskuntana olla kiertotalouden edelläkävijämaa, niin vaatii todella monipuolisia toimia yhteiskunnan eri tasoilla ja eri organisaatioiden kesken. Ja totta kai oleellista tässä niin kuin kestävyydessä, kun kestävyyskin voi tarkoittaa monta eri asiaa, mutta se miten me ollaan määritelty, niin on tietysti tämä niin sanottu triple bottom line, eli taloudelliset, sosiaaliset ja ekologiset vaikutukset otetaan huomioon, sekä sitten yhteiskunnan tai niin kuin globaalin yhteiskunnan kestävyysrajat ja vielä sitä aikaperspektiivi niin, että lyhyellä ja pitkällä tähtäimellä. Tosi isot tavoitteet, mutta kuten sanottu, niin selvästi on näköpiirissä se, että liikehdintä tähän suuntaan on voimistumassa. Seuraavalla dialla on hieman pohdintaa siitä, että no miksi tämä on sitten tärkeä teema suomalaisille yrityksille yleisesti ottaen, mutta PK-yrityksille tietysti erityisesti, koska meillä Suomessa, niin kuin muuallakin maailmassa, 98% yrityksistä on kooltaan pieniä. Ja Suomen erityispiirre on myös se, jos yrityskenttää katsotaan laajasti, niin erityispiirre on myös se, että meillä on todella paljon alihankintaliiketoimintaa, eli yritykset toimii osana isoja globaaleja ketjuja. Ja alihankkijayrityksen asemahan sitten tällaisessa isossa hankintaketjussa usein on niin, että siinä yhdellä yrityksellä ei välttämättä ole kauhean suurta valtaa vaikuttaa siihen koko ketjuun, vaan lähinnä täytyy tehdä niin kuin päämies sanoo. Ja sitä kautta saattaa tulla sellainen tuntuma, että no emme oikeastaan voida tehdä mitään, me vaan odotellaan, mitä tapahtuu. Mutta meidän hankkeen lähtökohta ja niin kuin väite tässä meidän hankkeessa on, että niin ei ehkä kannata ajatella, että odotellaan ja katsotaan, mitä tapahtuu, vaan laajasti ottaen kaikissa yrityksissä on nyt syytä pohtia, että mitkä kestävän kiertotalouden ratkaisut omassa yrityksessä voisi olla. Koska ne muutokset saattaa tulla nopeastikin, joko sieltä, niin kuin jos ajatellaan alihankintaketjuyritystä, niin päämieheltä, mutta myöskin yhteiskunnassa saattaa tapahtua jotakin. Esimerkiksi käyttäytymisen muutokset voi olla kohtuun nopeitakin, ei ehkä kuukausissa, mutta että sanotaan, että parissa vuodessa saattaa tapahtua niin, että kuluttajakäyttäytyminen muuttuu jonkunkin verran radikaalisti. Tästä ehkä jonkunlaisena esimerkkinä vegaaniruokavalion yleistyminen. Toisaalta sitten voi olla, että myöskin lainsäädännössä tapahtuu nopeita muutoksia ja kansainvälisessäkin lainsäädännössä, että kielletään jonkun aineen käyttäminen. Kestävä sijoittaminen on nyt vahvistumassa tosi paljon ja siitä on paljon merkkejä ja haetaan myöskin niin kuin vahvan tuoton kohteita ja niitä löydetään nykyään enemmän, ettei tarvitse enää ajatella sijoittamisessakaan, että ympäristöarvot ja taloudelliset arvot on vastakkaisia toisilleen tai ettei niitä voi yhdistää, vaan päinvastoin. Me ollaan tutkittu tässä meidän hankkeessa startup-yrityksiä viime keväänä. Tehtiin laaja haastattelukierros, 31 yritystä oli tässä mukana ja viime keväänä tietenkin oli virustilanne erittäin yllättäen meille radikaali muutos ja siinä yhteydessä oli kiinnostava jututtaa pieniä aloittavia yrityksiä ja sieltä nyt ollaan parhaillaan tekemässä analyysiä siitä aineistosta ja vaikuttaa siltä, että ne yritykset, joilla oli vahva kiertotalousratkaisu, niin ne on myös pärjänneet erittäin hyvin. He on onnistuneet saamaan rahoitusta tästä vaikeasta tilanteesta huolimatta. Ja se antaa, niin kun, tässä on ehkä pieni merkki siitä, että se vahva liiketoimintaosaaminen ja kiertotalousosaaminen
niin on se, jonka avulla pääsee myöskin niin kuin vähän kuoppaisemmista kohdista eteenpäin. Meillä on sellainen tuntuma, että markkinavetoisuus on hyvinkin niin kuin se voima tai katalyytti tällä hetkellä ja ajuri tähän kiertotalousratkaisuihin. Et ehkä kaikenlainen sääntely on ollut hieman hidasta, mutta luultavasti tässäkin tulee muutoksia lähivuosina. Ja yksi iso asia, mikä nyt tulevana vuonna ja tulevina vuosina vaikuttaa todella paljon, on EU Green Deal, laaja ohjelma, sekä sitten tämä elvytysraha, joka on tulossa Suomeen ja niin kuin siihen liittyvät, miten sitä suunnataan. Niin oletus on, että vahvastikin kestävän kiertotalouden ratkaisut on tässä niin kuin hyvässä asemassa ja niitä kohti on syytä mennä. Toki tähän liittyy myöskin nyt ihan uusimpana USA:n presidentinvaalien tuloksena vaikuttaa siltä, että siellä vahvasti kestävän talouden ja kestävän kiertotalouden investointeja tehdään, eli siellä on suomalaisille yrityksille mahdollisuuksia, ja osupa tässä silmään Prince of Walesinkin kommentti jossain ohjelmassa taannoin, jossa hän kannusti kovasti kaikkia vaatimaan yrityksiltä edelläkävijyyttä kestävän talouden ja kestävän kiertotalouden ratkaisuissa. Eli niin kuin kaikenlainen tällainen iso liikehdintä on käynnissä ja on syytä olla ennakoivasti tässä mukana. Seuraavalla slaidilla on lyhyesti kuvattuna 4 kiertotalouden liiketoimintamallikategoriaa. Yleisestihän puhutaan nimenomaan siitä, että kiertotalouden liiketoimintamalleja on palveluliiketoimintamallit, jotka korostaa uusiutuvien materiaalien ja uusiutuvan energian käyttöä, elinkaarimallit ja sitten kiertoprosesseihin liittyvät liiketoimintamallit. Ja käyn tässä nyt lyhyesti nämä läpi. Eli seuraavalla slaidilla on muutama palveluliiketoimintayritys logokin esillä. Ja palveluliiketoimintaan liittyy se, että on erilaisia palvelumalleja. Esimerkiksi ihan perinteinen kierrättämiseen tai jälleenmyyntiin liittyvä liiketoimintamalli. Voidaan ajatella, että tuote on palveluna. Tästä meillä on tänään varmaankin esimerkkejäkin. Osaamisen myyminen tietenkin palveluna, erilainen konsultointi liittyen kiertotalouden ratkaisuihin on yleinen palveluliiketoimintamalli. Ja sitten erilaisten alustojen luominen, josta meillä olikin erinomainen esimerkki tässä Vilkun äärellä ja sekä pyörä- että autovuokraukset. Ja toki tässä niin kuin kestävää kiertotaloutta edistää se, että luonnonvarojen käyttöä yksinkertaisesti vähennetään. Seuraavalla slaidilla on sitten, täytyy pitää tauko, kun mä en muistakaan nyt ulkoa, mikä sieltä tulee yhtä jännitystä. Noin. Niin kysymys siitä, että uusiutuvat materiaalit ja energia on sen liiketoiminnan keskiössä. Eli pyritään kaikessa siihen, että käytetään uudistuvia materiaaleja, materiaaleja, joita voidaan kierrättää, ja kehitetään sitä osaamista sekä kierrättämisen äärellä, mutta myöskin näiden kiertomateriaalien käytön äärellä. Tai sitten uudistuvan energian kohdalla niin, että haetaan ympäristöystävällisiä ratkaisuja. Ja myöskin tällä puolella on yleistymässä, varmaan jonkun matkan päässä kylläkin, mutta että yleistymässä on pohdinta siitä, että miten saataisiin lähienergiaratkaisuja ja yleensäkin mahdollisimman paikallisia kiertoja. Ja nimenomaan sitä kautta edistetään luonnonvarojen kestävää käyttöä. Seuraavalla slaidilla on elinkaarimalleihin liittyvät liiketoimintaratkaisut ja ajatus siitä, että vahvistetaan tuotteiden laatua niin, että materiaali pysyy käytössä mahdollisimman pitkään.
yhdistetään uusia vanhoja materiaaleja tai sitten vahvistetaan sitä, että materiaaleja voi käyttää uudelleen ja hyödynnetään erilaisia jätevirtoja. Ja sitten vielä viimeisellä slaidilla liittyen näihin liiketoimintamalleihin on nämä kiertoihin liittyvät liiketoimintamallit, joissa tavoitteena on pyrkimys suljettuihin kiertoihin tai sitten siihen, että hyödynnetään luonnosta biomimiikan keinoin näitä niin kuin luonnonkiertomalleja ja jäljitellään sitä, että miten luonto kierrättää ja tekee kestävällä tavalla asioita. Minulla on ihan loppuyhteenveto-slaidi vielä. Ja halutaan korostaa sitä, että ensinnäkin yhdessä yrityksessä, yhdessä organisaatiossa voi olla useita kiertotalousstrategioita. Eli ei tarvitse olla niin kuin ennen vanhaan on ajateltu, että on joko kilpailustrategia tai erilaistumistrategia, niin nämä ei ole sen kaltaisia strategioita, vaan kiertotaloutta voi edistää monella eri tavalla. No totta kai niin kuin se hankintaketjutematiikka, meillä on paljon yrityksiä, jotka on osa jotakin hankintaketjua ja siinä ehkä tämä kiertotalouden ajattelu vahvistaa sitä, että pitää pystyä ymmärtämään sellaista laajempaa liiketoiminnan kokonaisuutta. Ja tosiaankin, että voi olla myös sekä näitä lineaari- että kiertotalousratkaisuja. Ja ehkä myös sitten se on tärkeää huomioida, että aina ei ole mahdollista tehdä tätä jätteen kierrättämistä tai jotakin materiaaliin liittyvää kierrättämistä muuten, että esimerkiksi jos jotain jakeita on liian vähän tai että joku ei vaan toimi pakkasessa, niin sitten ei voi tehdä. Täytyy aina löytää se paikka, missä on järkevää tehdä. Ja vielä on yksi slaidi kannustamiseen liittyen sen suhteen, että miten sitten voisi lähteä liikkeelle tai mitä kukin voi omassa organisaatiossa, omassa yrityksessään tehdä. Opit edelläkävijäyrityksistä on tärkeitä ja senkin takia tämän kaltainen tilaisuus, kun nyt missä tänään ollaan, niin on todella tärkeää ja arvokasta, että kuullaan kokemuksia ja voidaan oppia muilta yrityksiltä ja organisaatioilta, julkisilta organisaatioilta, kaupungeilta, minkälaisia ratkaisuja on tehty. Se, minkä sanoinkin, että ei tarvitse ajatella, että tämä on yksi ainoa, että voi ottaa tämmöisen tunnistaa kohdan, missä kiertotalouteen kohti meneminen on mahdollista ja sitten siitä lähteä tekemään pienin askelin eteenpäin. Ja kysymys ei todellakaan ole siitä, että tarvitsee kaiken muuttua kerrallaan, vaan voi tehdä vähän kerrassaan asioita. Ja siitä on monista yrityksistä todella hyviä kokemuksia. Kiitos tästä mahdollisuudesta jutella ja tosi mielellään on jatkossakin keskusteluissa mukana ja voi olla yhteydessä. Tämän esityksen valmistelussa minulla on ollut mukana Ville-Veikko Piispanen, joka on meillä tutkijana, ja Mira Valkjärvi, joka on myös meillä tutkijana. Kiitoksia Hanna oikein innostavasta ja kiinnostavasta esityksestä. Mä olen täällä kirjoittanut niin kynän sauhuten, koska sä puhut juuri siitä, mistä mä kerroin tuohon alkuun, nimenomaan PK-yritysten kiertotalouden hyödyntämisestä ja niin edelleen. Mä varmaan tämän jälkeen mä soitan sulle. Mutta sulla on myös tullut chattiin kysymys, heti tuossa alkuvaiheessa tuli kysymys talousluvuista. Kertoisitteko talouslukuja näistä esimerkkiyrityksistä? Paljonko pääomaa tarvittiin aloitukseen, operatiivisen toiminnan tuotot ja kulut? Joo, erittäin hyvä, tiukka, täsmällinen kysymys. Ja savolaisittain voisin lähteä kiertelemään ja kaartelemaan ja jättämään kuulijan vastuulle, että mitä ymmärsin, mutta ehkä sanon nyt näin kotkalaisittain ihan suoraan, että en tiedä tässä vaiheessa. Mutta tähän me palataan myöhemmin, koska meillä on analyysi näidenkin osalta, talouslukujen osalta kesken. Kun on kyseessä startup-yritykset, niin se niin kuin on jo näköpiirissä, että tosi monella pääoma on ollut ongelma ja sen saatavuus.
ja sitten ehkä siihen liittyen on hyvin nähtävissä se, että nämä yrittäjät, ketä me on haastateltu, niin siellä on ollut valtava innostus siihen tematiikkaan, eli että oma rahoitus on ollut tärkeä juttu ja sitten niin kuin myöskin kustannusniukkuus sinänsä, että tavallaan aika tyypillisiäkin tällaisia startup-tarinoita ne tuntuu olevan, mutta erittäin hyvä kysymys ja palataan asiaan myöhemmin. Selvä pyy. Merja Tolvanen kertoi lähinnä informaatioksi, että kiertotalousosaamisvajeen tiedostaminen toi ammattikorkeakoululle 2-vuotisen hankkeen, jossa oli mukana 19 ammattikorkeakoulua, ja sitten Merja laittoi niin kuin ystävällisesti tuohon linkit ja muut. Mutta sitten tuli vielä yksi kysymys tuolta Jyriltä, miten hiilenkierto on huomioitu kiertotalouden tutkimuksessa? Hiilenkierto. Joo, toi on tosi tärkeä kysymys, koska jos nyt puhutaan siis hiilineutraaliudesta ja niin kuin ilmastonmuutoksesta ja sen estämisestä ja sit kiertotalouden yhdistämisestä, niin sittenhän pitäisi puhua hiilineutraaliudesta pelkästään. Tai että se pitäisi nostaa siihen niin kuin kärkeen. Meillä tässä meidän hankkeessa tämä tematiikka on valitettavasti vähän sivussa sitä kautta, kun meillä on aika tällainen niin kuin liiketoimintaan, teknologiaan ja yhteiskunnan toimintaan liittyvä hanke. Eli me katsotaan tätä kaikkea enemmänkin sieltä niin kuin käytäntöinnovaatioiden ja liiketoimintainnovaatioiden ja kuluttamisen innovaatioiden kautta ja yhteiskunnan niin kuin muutoksen kautta. Mutta erittäin, jos tulkitsen vähän rivien välistä, niin olen samaa mieltä, että se pitäisi olla vahvemmin kärkenä ja teränä. Että siitä on samaa mieltä, mutta että meillä se ei ole. Just, joo. Kiitoksia